Miten meillä menee? Hyvin menee. Hienoja tulee. Tää on Heikin piirakka. Siinä on Heikin piirakat. Ja Pian piirakat. Mulla on ehkä vähän epistumatta. Onks sulla epistumatta? Ai jaa. Voidaan laittaa seuraavalle pelille. Siinä kun on se järjestelmä siinä, kippuja ota se niin siitä välissä. Tästä vielä toisella jalalla sinne, että se menee niinkö. Tässä. Yksi erivärinen sulka. Ja kun laitetaan nuoli Jooselle, niin se erivärinen sulka täytyy olla sua itseämme. Ota nuolelta sormipas. Antaa palaa, saa ampua kovaa. Sinisellä on toinen ja punainen. Mistä? Aika hyvä kasakaan.
vuotta kymppi, niin pitäis mä rillejä vielä päästä. Pitikö tulla katsomaan, että... Oikka hyvä! No, mutta sulla on kymppi. Täysin puhalle. Lähde suu kiinni siihen ja puhalle. Ihan täysin. Jes. Hyvä. Miten ne lähtee? Täysin. Mitä ihminen? Jes. Hyvä. Nyt se taas on. Jes. Sinne meni. Rupikonna. Kattokaa nyt sitten, kun se kaatuu, niin tulee vetisuutti päälle, jos ei sitten nyt.